kerrottuna aivan valtavasti, että kuinka paljon pakkoruotsi maksaa suomalaisille aivan turhaa kielten opiskelua tämä tämmöinen. Kukaan ei ole tajunnut kysyä itse niitä oppilaita, jotka parhaillaan koulun penkillä istuvat ja tankkaavat deklinaatioita ja epäsäännöllistä termiä taituksia. Aivan unohtunut deklinaatiot. Kiva, että toit takaisin mieleen. Mä en edes muista, mitä se itse asiassa käytännössä tarkoittaa muistamaan sanat. Mutta siis kuitenkin viittaa varmaankin tähän Helsingin yliopiston tuoreeseen selvitykseen, joka paljastaa, että valtaosa peruskoulun oppilaista suhtautuu ruotsin opiskeluun myönteisesti tai neutraalisti. Nyt voi kertoa, että kuinka huudlaa mikä deklinaatio. No mikä se on? Sehän on siis tiedä, mitä se on. Tiedän, se on kielitieteestä vai nähtiin. Jäi aivan lausun kesken. Niin, valtaosa siis oppilaista suhtautuu ruotsin opiskeluun myönteisesti tai neutraalisti. Tämä oli siis se uutinen. Kielteisesti ruotsin kieleen asennoituu vain 1/5. Eli suurimmasta osasta oppilaita ruotsin kieli on ihan kivaa kuunnella se ja ganska trevligt. 1/5. Niin. Mutta se mikä oli myös kiinnostavaa tässä... 1/5 vastusta. Se on siis 4/5 oli ihan jees. Oli niinku neutraali tai positiivinen jopa. Mutta se mikä oli kiinnostavaa, niin siinä olisi todettiin myös, että koululaista paistaa ainakin kotoa opittu asenne. Jos perheessä on jankutettu, että ei sitä ruotsista mitään hyötyä ole sulle ikinä, niin minä ajattelen on myös koulussa. Mutta se on mikä oikeastaan jännää, mikä jää aina näissä keskusteluissa peräänkuuluttaa nykyään kustannusten selvittämistä. Jokaisesta asiasta, joka aiheuttaa kiistaa, niin pitää selittää kustannukset yhteiskunnalle. Vaikka aina se, joka niitä kustannusten selvittämistä vaatii, niin tietää ihan hyvin, että loppujen lopuksi eikä kustannusten ja sitten taas niiden hyötyjen asettaminen vastakkain on täysin mahdollista. Mutta aivan oikeasti, koska päällimmäinen viestiyhdääksi.fi-osoitteen shoutboxissa perustelee niin ruotsin lopettamisen näin. Ruotsin lopettaminen toisi säästöjä kaikkea tarvitse kääntää suomeksi, koska ruotsalaiset tekisi käännökset meidän puolesta, se toisi säästöjä. Okei, joo, all right. Se on kyllä muuten varmaan, että jos jokainen mukaan annettaisiin pari 3 tuntia, niin se jollain lailla varmaan voisi olemaan se, että koko ikäluokka kouluttaa huonosti Mutta mietin, mitä kaikkia ruotsin opettajia, jotka jäisivät työttömäksi, jotka olisivat uudelleen kouluttamaan ja ne olisivat katkeroituneita. Ja mistä katkeroituneita englannin opettajia? Niin, piilottaisi ruotsin deklinaatiot kuitenkin. Mutta siis todellakin oppilaat opiskelevat innokkaasti ruotsia. Sehän on toisaalta, tässä voitaisiin ihan mikä tahansa, jos otetaan ihan mikä tahansa kouluaine, niin sitä varmasti piirottaa, että ihaisi vähintään viidennes liikunta tai kotitalous tai mikä tahansa. Toisaalta ruotsinkieliset, onko toi paljon vai vähän? Koska kyllähän toi olisi voinut otsikkoon kirjoittaa näin. Jopa 1/5 vihaa ruotsin kieltä. Eli tässä on tällainen snadi, mikä tää on tällaisen niin medialukutaidon oppitunti. Kyllähän se olisi kuulostanut raflaa, että 20% Suomen koululaisista ei pidä ruotsin opiskelusta. Taisi voinut kirjoittaa myös näin, mutta menee tiedä, että onko se 20% paljon vai vähän. Kyllä se mun mielestä aika vähän. Tää on yllättävää siinä mielessä. Ja mitä tulee deklinaatioon, niin tähtitieteessä se on tällainen ekvatoriaalisen koordinaation järjestelmän osa, ja se taas kielessä, niin opitit jakaa sitä tietysti, kun voi jotain. Etusivu.